Viimeinen Copenhagen webinaari osa 12, jossa katsellaan ihan uusia juttuja, eli viime keväänä Copioston julkaisemaa digilupaa, eli mitä se tarkoittaa ja mitä sillä voi tehdä. Katsotaan myöskin muita tämmöisiä lisenssejä ja lisälupia, joita kouluihin voi hankkia. Se on tässä niin kuin tämän viimeisen jakson aiheet. Ja ne, jotka on aikaisempia jaksoja katselleet, etenkin numeroa 3, jossa on opetuksen erityisoikeuksia, niin tässä pitäisi olla suhteellisen tutun näköinen lista tai kuvio. Eli nämä on näitä lupia, joita tekijänoikeuslaki joka tapauksessa on antamassa. Nämä vihreät ihan kaikille Suomessa toimiville ihmisille, ja nämä keltaiset sitten taas opetustoimintaan. Osa näistä koskee ihan kaikkea opetusta tai lähinnä ehkä nyt juurikin. Jos tuota nyt katsoo, eli kaikenlaista opetusta myöskin nyt tämmöistä niin kuin, ei välttämättä virallisessa koulussa tapahtuvaa, niin kaikennäköinen opetustoiminta, niin siellä siis esitysoikeus on, väliaikaiset tallennusoikeudet on, kokoomateosten rakentelu on siellä, nämä muut ja ylioppilaskirjoitukset. Sitten nämä muut, eli valokopiolupa, TV- ja radiokäyttö ja digilupa, niin ne on nimenomaan tietyille oppilaitoksille tarjolla. Valokopio- ja TV- ja radioluvat, siis oleellisesti peruskoulu, lukio, ammatilliset oppilaitokset, ammattikorkeakoulut, yliopistot, iltalukiot ja musiikkioppilaitokset on noiden piirissä. Digilupa uutena, niin se tällä hetkellä on siis, siellä on, lupa on tarjolla peruskouluun, lukioon, ammatillisen oppilaitoksen ja ammattikorkeakouluun, ei muihin, ei esimerkiksi yliopistoon. Vapaan sivistystyön laitokset on myöskin näiden kolmen luvan ulkopuolella, eli niiden on ilman näitä pärjättävä. Eli tämä on niin kuin tämä perussetti, joka nyt joka tapauksessa niin kuin useimmissa opetustilanteissa on. Ja nyt sitten katsellaan, että mitäs muuta mahdollisesti on kouluun hankittu tai mitä kouluun voisi hankkia. Kouluun sanalla tarkoitan siis laajasti mitä tahansa instituuttia sinänsä. Ja ensimmäinen, mikä on niin kuin, olisi hyvä muistaa, on se, että kunnalla, käytännössä kaikilla Suomen kunnilla on hankittuna teostolta kunnan esitysluvat tai kunnan lisenssi. Siitä maksetaan suunnilleen 10 senttiä per asukas per vuosi. Ja se antaa kohtuullisen laajat oikeudet siis sekä esittää musiikkia ja myöskin tehdä musiikista tallenteita ja sitten esittää näitä tarvittavissa tilanteissa. Tyypillisesti siis juurikin silloin, kun ollaan kunnan organisaatiossa toimimassa, ja se, että näitä esityksiä tai tallenteita tekee, on siis kunnan palkkalistoilla, niin silloin nämä oikeudet tyypillisesti on. Mutta juurikin niin kuin, etenkin niin peruskoululukijat tietenkin kuuluu näihin kunnille aika näppärästi. Eli sieltä tulee vähän lisäoikeuksia. Opetuksessa on joka tapauksessa tämä esityslupa, eli saa esittää musiikkia sinänsä mitä tahansa, paitsi videoita tai siis elokuvia ja näytelmiä opetustilanteissa. Mutta esimerkiksi koulun kevätjuhlat tai muut tämmöiset esitykset, jotka ei ole opetustilanteita, niin niihin se lupa ei yllä. Mutta juurikin tämä kunnan hankkima lupa, joka ulottuu myöskin kouluihin, niin antaa sen luvan sitten esimerkiksi että lapsukaiset saavat kevätjuhlissa soittaa huilulla jonkun esityksen jostain muusta kuin itsessä välttämästään kappaleesta. Linkki tuossa, en tiedä onko se linkki kauhean klikattavissa, mutta tarjotaan nämä linkit nyt jossain muodossa, että sitten jälkikäteen viimeistään, niin sieltä löytyy tarkemmat speksit siitä, että mitäs tuo lupa pitääkään sisällään. Hyvä tässä muistaa, että kaikennäköiset niin kuin yhdistykset ja muut tämmöiset
sivutekijät, niin kuin vaikka vanhempainyhdistykset, niin niitä tämä lupa ei koske. Eli vaikka sinänsä niin kuin ollakin koulujen kanssa tekemisissä, niin se ei kelpaa, että pitää olla kunnan palkkalistoilla, että pääsee näihin erityislupiin kiinni. Mutta joo, eli tämä on ihan niin kuin käytännössä automaattisesti meillä kunnan omistamilla oppilaitoksilla nämä luvat mukana, muilla sitten ei. Mutta tietysti jos tällainen lupa kiinnostaa sisällöltään, niin sellaisen tietenkin voi hankkia. Eli niin kuin yleensäkin ottaen kaikkiin näihin lupiin liittyen, niin aina voi ottaa yhteyttä näihin tekijänoikeusjärjestöihin, siis sopivaan tekijänoikeusjärjestöön, ja katsoa, mitä heillä on tarjolla, ja jos ei ole sopivaa tarjolla, niin sitten lähtee neuvottelemaan, että, joo, että tämmöisiä tarpeita meillä olisi, että mitä se maksaisi. Kyllä ne yleensä rahaa vastaan, kun vaan hinnasta päästään yksimielisyyteen, niin kyllä se, että lupa yleensä irtoaa. Ja sitten katsoa näitä television ja elokuvien osalta. Opetustoiminnassahan on tämä valmiiksi jo nimenomaan Tuotos ry:n kanssa tehty sopimuslisenssi, eli tämä, että kouluissa saa tai opetuksessa saa siis näitä viittä televisiokanavaa, eli Ylen 1, 2, FST5 Teema ja MTV3, niin näitä kanavia saa tallentaa 2 vuoden ajaksi ja esittää opetuksessa, pois lukien mainokset ja elokuvat ja DVD-jakelussa olevat ohjelmat ja ulkomaiset ja kuljolliset sarjat. Niin se on siis tavallaan niin ok, että tavallaan siis opetus- ja kulttuuriministeriö on se valmiiksi ostanut näille useimmille oppiasteille valmiiksi. Mutta tuotokselta saa sitten myöskin koska tähän oikein ulkopuolella on nimenomaan elokuvat, ei niin kuin kuulu mihinkään esityslupaan eikä tähän TV-lupaan, niin tuotokselta voi ostaa. Eli jos on tarvis esittää kotimaisia elokuvia opetuksessa, niin Tuotos ry on se paikka, josta voi lähteä katsomaan, että jos sieltä sen luvan saisi. Eli ne ei aivan kaikkia suomalaisia elokuvia, niin aivan kaikkiin heillä ei lupa ole. Sieltä verkosta löytyy ihan siisti katalogi, eli luettelo kaikista elokuvista, joille he voivat sen luvan myydä. Ja sitten se voi ostaa, se sitten maksaa riippuen siitä, että otetaanko vuoden määräksi rajaton katselu, kertaoikeus vai kertakatselu, niin siinä on sitten eri hinnat. Että tyypillisesti nämä siis koulun budjetissa on aika pieniä hintoja, että puhutaan joistain kympeistä tyypillisesti. Et lähinnä juurikin se ongelma on siinä, että kuinka opettaja keksiessä nyt heittämään elokuva olisi niin hyvä esittää, niin kuinka hän pystyy jotenkin järkevästi sen rahan sitten kanavoimaan koulun laskutusjärjestelmän tai kunnan laskutusjärjestelmän kautta siten, että se ei kauhean iso prosessi ole. Mutta että tulokselta pääsee näihin kotimaisiin elokuviin kiinni. Jos ulkomaiset elokuvat, tässä on vielä, tuossa se pitäisi lukea siis ulkomaisia elokuvia, ei kotimaisia, elokuvakontakti, nimenomaan siis kotimaisia elokuvia dokumentteja, sieltä löytyy myöskin tämmöisiä vähän lyhyempikin pätkiä. Sieltä saa siis vuokrattua näitä, nämä voi olla semmoisia, jotka ei välttämättä niin kuin DVD tai siis videovuokraamasta välttämättä löydykään kovin helposti, niin elokuvakontaktista voi niitä siis niitä DVD-levyllä tai vastaavalla siis vuokrata. Ja sitten saa samalla ostaa sen esitysluvankin sitten vaikkapa koululle tai miksei muullekin organisaatiolle. Ja viimeisenä sitten, jos ulkomaiset elokuvat kiinnostaa, niin emme viihdepalvelu pyörittää elokuvalisenssi.fi-sivusta, johon kautta sitten voi hankkia luvan ulkomaisen elokuvan esittämiseen. Siellä on käytännössä niin kuin Warnerit ja Disneyt ja muut, kaikki on siellä mukana. Eli jos elokuva on minkään näiden ison toimijan tuottama, niin siihen sen luvan sitten voi saada. Ja lähinnä, jos nyt katsoo näitä, niin tietysti näiden lupajärjestelmien väliin sitten putoo tietysti kaikennäköinen tämmöinen indie-elokuvatuotanto, monet eurooppalaiset pienten puljujen tekemät, ei-englanninkieliset pikkuelokuvat, niin niihin ei tämmöistä valmista palveluluukkoa löydy, mistä sen niin kuin esitysluvan sitten saisi.
Eli ne on varmaan se ongelma. Se voi etenkin kielten opettajia jonkin verran rassata. Että, lähinnä täältä löytyy suomenkielistä ja englanninkielistä aineistoa, jos niin kuin realistisesti katsotaan, miten nämä valikoimat on. Mutta joo, eli nämä on niin kuin television elokuvien puolelta, niin tämä olisi niin kuin se, nämä on ne paikat, joista voi lähteä näitä lupia kyselemään. Tietysti on aina mahdollisuus ottaa yhteyttä siihen kyseiseen pieneen ranskalaisen indie-elokuvatuottajapuljuun ja kysyä sitä lupaa, mutta se tietysti voi olla oma niin kuin, prosessinsa. Kun taas näistä, niin se voi ihan verkossa tehdä asioiden näppärästi ja lupa on, niin kuin automaattisesti tulee, kun vaan se, mitä halutaan esittää, on löytyy heidän katalogistaan. Kuvien osalta yhteistyökumppaninne on Kuvasto, joka siis edustaa siis sitten visuaalisia siis kuvataiteilijoita. Eli jos jotakin taideteosta, maalausta tai muuta grafiikkaa haluaa käyttää vaikkapa omassa PowerPointissaan tai oppikirjassa tai verkkosivulla tai miten vaan, niin Kuvastosta voi ostaa sen luvan. Hinnat pyörii siinä varmaan ehkä riippuu tietysti tästä, mitä tehdään ja kuinka isoja painoksia, mutta että, jos nyt sanoo niin 50 muutamiin satoihin euroihin, riippuu taas tosiaan siitä, mitä tehdään. No esimerkiksi, että jos nyt PowerPoint-tiedostonsa haluaa jonkun taidekuvan tai taideteoksen kuvan, niin se taisi olla tarkalleenkin 62 euroa, ehkä voi pari euroa heittää, mutta sitä luokkaa olisi se hinta siihen. Että sitten voi sitä PowerPointia digitaalisesti käyttää. Sitten jos siitä lähdetään niin printtejä jakelemaan ympäriinsä, niin sitten miettimään, että kuinka isoja painoksia tehdään ja mikä se hinta sitten on. Mutta ne tulee sieltä. Eli se, mitä nyt on aikaisemmissa webinaarisarjoissa puhuttu, että CC-lisensoitua kuvamateriaalia hyödyntämällä niin pääsee helpolla. Se pitää edelleenkin paikkansa, mutta jos nyt on sitten tarve saada jokin tietty taideteos nimenomaan pitää päästä esittämään opetuksessa, niin siihen löytyy kyllä lupamekanismi, että sen luvan saa. Eli ei tarvitse ottaa yhteyttä siihen yksittäiseen taiteilijaan tai tämän perikuntaan, vaan voi suoraan niin Kuvastolta vaan pyytää sen luvan ja sitten hankkia itselleen sen, käydä vaikka kuvaamassa sen kyseisen teoksen sitten. Ja sitten liittää siihen tarvittavaan aineistoon. Musiikin puolella vastaavasti siellä on kaksi toimijaa, joiden kanssa leikitään, eli Gramex ja Teosto. Teosto edustaa siis musiikkialan taiteilijoita, eli säveltäjiä, sanottajia ja sovittajia. Ja Gramex edustaa taas sitten näitä mediataloja, jotka tekee tallenteita. Eli mitenkä sitä nyt muotoilisi? Silloin kun halutaan jotakin sävelmää tai kappaletta hyödyntää, niin se lupa hankitaan Teostosta. Jos taas täytyy esimerkiksi CD-levyllä tai muussa niin kuin ääniten muodossa olevaa niin kuin musiikkiesitystä hyödyntää, niin silloin mennään Gramexin puoleen. Joissain tilanteissa, aika monissakin tilanteissa, joudutaan ottamaan luvat molemmilta. Jos jotain tarvitsee tehdä, vaikkapa CD-levyllä halutaan vaikka esittää se musiikki CD-levyltä, niin siinä tarvitaan sekä Gramexin että Teoston luvat. Ja Gramexilta lupa siihen, että käytätte tietyn kustantajan tekemää CD-levyä ja sitten Teostolta lupa, että se on se tietyn artistin esitys, joka tai kappale, jota siellä esitetään. Eli nyt tietysti hyvä muistaa, että opetuksessa on jo lain puolesta oikeus esittää julkaistuja teoksia, eli opetustilanteessa saa joka tapauksessa soittaa musiikkia CD-levyltä tai Spotifysta tai saa niin kuin pistää lapset laulamaan jonkun kappaleen tai soittamaan sen niin kuin bändinä tai miten vaan. Eli nämä kaikki tämmöiset esittämiset, nämä on joka tapauksessa sallittu, siihen ei tarvitse erikseen lupaa. Sitten jos halutaan esittää koulun kevätjuhlissa, niin sitten se taas tulee tietysti sieltä kunnan luvan kautta se oikeus tehdä se esitys. Mutta esimerkiksi jos haluttaisiin vaikka tehdä musiikkivideo opiskelijoille tai
mikä vaan video ja siihen sitten taustamusiikkia, niin niin nyt on aikaisemmin todettu, niin CC-lisenssoitua musiikkia maailmalta löytyy myös, sitä voi hyödyntää ihan näin maksuttakin, mutta jos haluaa nyt jonkun tietyn, tietyn hitin, niin Grammarilta saa luvan siihen, että voi sitten vaikkapa jonkun kotimaisen tai ulkomaisen tietyn musiikkikappaleen sitten heittää sinne videon taustalle. Ja sitten hinta menee sen mukaan, että kuinka paljon musiikkiaineistoa käytetään, ja sitten tietysti, että jos sitä lopputulosta halutaan vaikka verkossa levittää, niin siitä sitten maksetaan erikseen. Eli näin. Ja tota, teostolta sitten myöskin kaikki tota, kappaleiden sovitus- ja muunteluoikeudet, eli jos halutaan sitten tietty kappale sovittaa sille saatavissa olevalle niin kuin bändikokoonpanolle, niin, mikä tietysti on siis johdannaisteoksen tekemistä, niin kaikki luvat tämmöisiin niin kuin sävellysten muunteluun ja muuhun, niin ne sitten saadaan teosta. Eli nämä on nykyään edelleenkin kaikki, eli verkon kautta toimii hyvin helposti, että sieltä vaan etsitään se haluttu lupa ja sitten vaan syötetään lomakkeeseen tiedot ja saadaan maksu menemään ja näin se lupa sitten on hankittu ja sitten voidaan toimia. Eli se ei sen hankalampaa ole. Eli nämä olisi ne tota, lupamekanismit, joita tälleen on ollut jo aika pitkäänkin tarjolla. Ja nyt sitten se varmaan se uusin asia, eli kopioston digilupa. Ja tuossa nyt sanotaan digilupa vuosilta 2011-2012, koska epäilenpä, että ensi keväänä näitä sopimusehtoja varmaan hiukan säädetään, jos ei muuta, niin hinnat varmaan vähän varmaan hiotaan. Ja tuota, eli ensi syksynä voi olla sitten uudet pelisäännöt. Mutta tietysti tämä nyt on tämä peruskuvio, koska se kovin radikaalisesti tästä muuttuu. Eli tätä digilupaahan on niin kuin varmaan niin kuin monta vuotta jo kehitelty ja ihmetelty. Ja siis sehän on, ja eihän tätä digilupaa voisi edes olla olemassa, ellei laissa olisi jo pykälää, joka niin kuin sanoo, että tällainen lupa voi olla olemassa. Eli se lakipykälä on ollut olemassa aika pitkään. Tässä on juuri odoteltu, että milloin saadaan se lupa sorvattua. Ja siinä juurikin hinnoista varmaan on ollut erimielisyyttä. Eli kun tässä nyt leikitään digitaalisilla kopioilla, niin tekijänoikeusjärjestöt on ymmärrettävästi aika huolissaan, että kun joku valokopiolupa, mitä nyt perinteisesti on käytetty, että okei, että kopioidaan teoksesta palasia opiskelijoille paperilla, niin opiskelija voisi tietysti pistää sen kopiokoneen lävitse aika monta kertaa ja jaella niitä ympäriinsä, mutta se on kuitenkin aika rajallista toimintaa, kun taas siinä, koska on digitaalinen kopio tehty, niin se aika nopeasti lipsahtaa tuonne verkkoon ja sitten siellähän se voi levitä niin kuin hyvinkin laajalta, hyvinkin nopeasti. Niin tota, tällä hetkellä tilanne on siis se, että opetus- ja kulttuuriministeriö ei siis maksa tätä lupaa valmiiksi kaikille kouluille, joskin se olisi teoriassa mahdollista, mutta siinä ei ilmeisesti hinnoista päästy ihan yksimielisyyteen. Eli tällä hetkellä kunkin koulun on itse päätettävä, haluatko ne tämän luvan tai rehtori käytännössä varmaankin, että hankitaanko tämä lupa omalle koululle. Se tietysti voi kunnan tasolla voi olla, että niin kuin kunta voi päättää, että kaikkiin peruskouluihin hankitaan tämä lupa esimerkiksi. Mutta se pitää erikseen päättää ja hakea, ja siinä on sitten se vuosimaksu, joka on opiskelijamäärään sidottu. Hinta vaihtelee, hinta riippuu oppiasteesta, se on 3,5 eurosta 7 euroon per opiskelija per lukuvuosi. Eli se on se. Eli jos ei omalla koululla tätä hankittu, niin sitten näitä oikeuksia ei ole. Jos on, niin sitten niitä kannattaa varmaan hyödyntää, koska niistä on kuitenkin maksettu. Eli jospa katsotaan, mitä tämä digilupa pitää sisällään. Siinä on 3 oikeutta, jotka on siis sekä opettajalla että oppilailla. Ensimmäinen oikeus on se, että on tavallaan se valokopioluvan vastakohta, eli sen sieltä digitaalisesta aineistosta voidaan tehdä paperikopioita, niin papereista voidaan tehdä digitaalisia kopioita. Eli saa skannata paperin muodossa olevia julkaisuja digitaaliseen muotoon. Sivumäärä vaihtelee oppiasteittain 5-20 sivua, eli peruskoulussa se on 5 sivua ja sitten ammattikorkeakoulussa 20 sivua, muistaakseni.
ei kuitenkaan yli puolta julkaisusta ja näin. Elikkä, ja sieltäkin on rajattu tietenkin musiikkiin liittyvä pois, eli näitä nuotteja tai lyriikkaa tai tällaista ei saa kopioida. Mutta mahdollista sen, että jos on jokin vanha alan oppikirja, jota on enää yksi kappale jäljellä, sekin on hajoamassa käsiin, niin sen voi kopioida digitaaliseen muotoon. Tai ylipäänsä, jos nyt on paljon etäopiskelijoita ja paperikopioiden jakelu on tosi hankalaa, niin tällaisten voi digitaalisessa muodossa jakaa sitten osia vaikkapa tietystä kirjasta. Joo. Toinen oikeus, joka vähän herätti tuossa keväällä vähän närää verkon blogaajissa ja muissa, oli se, että saa siis kopioida verkkosivustolta aineistoa digitaalisesti ja hyödyntää sitä opetuksessa. Eli 20 sivua tai 20 kuvaa per verkkosivusto. Eli vaikka tietystä blogista voisi 20 sivua kopioida aineistoa sitten, tehdä niin kuin digitaalisen kopion siitä. Ja niin, no oikeastaan tavallaan niin kuin se, että ihmiset miten närkästyvät siitä, että mikä se oikeuskopiosta ollaan myydänyt minun blogini sisältöä, niin tässä nyt kopiosto arvioi, että todennäköisesti se, mitä tämän luvan perusteella kopioidaan, on pääasiassa niin kuin kirjakustantajien aineistoa, eli niinkään kovin paljon esimerkiksi yksittäisten blogaajien aineistoa, eli se aineisto, jota tällä kopioidaan, on hyvin pitkälti niin kuin kopioston jäsenten aineistoa jo joka tapauksessa, eli näiden kirjakustantajien aineistoa. Joo. Ja kolmas oikeus on sitten se, että liittyy luentotallenteisiin. Eli luentotallenteissa on sellainen pikku ongelma, että kun opettaja nyt esitysoikeuden perusteella saa vaikkapa verkosta yleensä löytyvää aineistoa, kun ei ole videoaineistoa, niin saa sinne videotykillä esittää sinne luennon aikana. Niin jos ja kun se luenne video tallennetaan, niin kaikki mitä siihen tykille on heijastettu, niin siitä syntyy kopio sinne tallenteeseen. Ja siihen opettajalle ei ollutkaan oikeuksia. Eli kun luento videoidaan, niin opettaja ei saa videotykillä tai kaiuttimilla esittää mitään aineistoa, mihin hänellä ei ole hankittuna lupaa siihen, että siitä syntyy myöskin tallenne. Ja no, avoin sisältö on tällaista, eli sen osalta ei ole hankaluutta esimerkiksi Creative Commons-aineisto, mutta se nyt mitä tyypillisesti, jos vaikka musiikkia soitetaan musiikkitunnilla tai muuta, niin nämä kaikki on siis, niiden tallentuminen sinänsä on kiellettyä. Joten tämä kolmas lupa tai kolmas oikeus on se, että kun tehdään luontotallenteita, niin siellä saa esiintyä teoksia ilman, että se on ongelma. Eli luonnontallenteessa sitten saa näkyä se kaikki, mitä siellä tykillä näkyy ja mitä siellä nyt kaiuttimista kuuluu, niin se saa tallentua ja siitä ei tule seuraamuksia. Eli nämä on nämä kolme oikeutta, mitkä digilupa antaa. Eli oleellisesti tämän luvan avulla siis opettaja voisi kopioida verkosta periaatteessa mitä kuvia vain PowerPoint-esitykseensä. Opiskelijat voisivat kopioida verkosta kuvamateriaalia, tekstimateriaalia omiin harjoitustöihinsä ja esityksiinsä. Joo, ja tämä kaikki kuulostaa ihan kivalta. Nämä on ihan niin kuin hyödyllisiä oikeuksia. Mutta huomioon, että suurin osa näistä vanhoista opetuksen erityisoikeuksista ei oikein päde silloin, kun leikitään digitaalisen aineiston kanssa. Lähinnä ehkä vähän niin kuin innostusta voi olla ottaa se, kun katsoo näitä ehtoja. Eli tämä on suhteellisen jäykkä paketti. Okei, ensinnäkin, eli se lupa pitää hankkia sitä vuosimaksua vastaan. No se jo tässä käytiinkin lävitse, että pitää saada rehtoriteltu päätös, että se lupa tehdään. Hankitaan. Kaikki aineisto, joka skannataan kirjoista, niin pitää raportoida ja leimata kopioston verkkopalvelussa. Kopiosto on siis semmoinen verkkosivusto, johon sitten kirjaudutaan oppilaitoksen tunnuksilla, tai siis oppilaitokselle annetulla tämmöisellä niin kuin digilupatunnuksilla. Ja sinne sitten lähetetään se PDF, joka on skannattu, ja kerrotaan, että mistä se kuka ja miksi ja mistä teoksesta kopioitiin. Ja sitten se tulee sieltä takaisin se PDF-tiedosto semmoisella kopioleimalla varustettuna, ja sitten tätä leimattua PDF sitten voi jaella sitten opiskelijoille.
Kaikki kopiot, siis myöskin ne, mitä kopioidaan verkosta, niin pitää raportoida tällä samalla samaisessa verkkopalvelussa, eli kerrotaan, että mistä osoitteesta kopioitu, kuinka paljon materiaalia opetuskäyttöön. Eli tässä tietysti on se, että kopiostakin tietysti hyvin mielellään seuraa, että millä tavalla tätä lupaa hyödynnetään, jotta sitten osaavat arvioida esimerkiksi, että keille tarvitsee maksaa korvauksia näistä ja mitkä kenties olisi järkevää tulevaisuudessa. Okei, mutta kaikki se, mitä tässä nyt tehdään, siis skannataan tai kopioidaan verkossa tai tehdään esitystallenteita, niin näitä saa ainoastaan käyttää siis siinä opetuskäytössä, ei missään muussa. Jos ja kun niitä jaellaan verkossa tai se välitetään verkossa, niin ainoa paikka, missä niin saa tehdä, on koulun omassa tietoverkossa palomuurin takana oleva jakelualusta. Ja siten, että pääsy näihin aineistoihin saa olla ainoastaan tällä samalla opetusryhmällä. Eli jos nyt on opettaja kopioinut tavaraa tiettyä kurssia varten, siinä on tietyt 26 oppilasta, niin tasan ne 26 oppilasta saa päästä käsiksi aineistoon, ei kukaan muu. Jos siitä luennosta on tehty vaikkapa luentotallenne ja se video on verkossa, niin siihen videoon saa päästä käsiksi ainoastaan ne 26 oppilasta, ei kukaan muu. No opettaja tietysti myös, mutta siis näin. Ja sama koskee sitten myöskin oppilaita, jos oppilaat tämän oikeuden perusteella sitten ottaa kivaa aineistoa verkosta ja rakentaa hienon presiksen tai esitelmän tai raportin ja laittaa sen sitten jakeluun verkossa, niin ainoastaan tälle samalle opetusryhmälle. Eli siis se on siis se jollakin oppimisen hallintajärjestelmässä, niin se tietyn kurssin alue, jonne se laitetaan jakoon se tiedosto ja sitä ei muille saa levitellä. Ja kun kurssi päättyy, niin aineisto pitää tuhota. Eli siinä vaiheessa pitää sieltä verkkopalvelu, tai siis sieltä oppimisen hallintajärjestelmästä sitten poistaa nämä luentotallenteet ja poistaa nämä esitysdiat ja opiskelijoiden tekemät harjoitustyöt ja kaikki. Eli ne lähtee siinä vaiheessa pois. Se, että tietysti varmaan opiskelijat haluaa pitää noin yksityiskopion omista tekemisistään, ja sen tietenkin saa tehdä, mutta hyvä muistaa, että he ei sitä niitä tämän luvan perusteella tehtyjä aineistoja, tai siis jos on tehnyt aineistoa, jossa on niin kuin tämän luvan perusteella kopioitu verkosta juttuja siihen mukaan, niin he ei saa sitä ikinä sitten mihinkään julkiseen tilaan tuoda, että se on ihan yksityiskopio, joka heillä on. Eli jos opiskelija haluaa jotain julkista portfoliota itselleen rakentaa, niin digiluvan perusteella ei kannata aineistoa lähteä keräämään. Opettaja myöskin voisi katsoa, että opettaja voi nämä luvan perusteella kopioimansa aineistot säilyttää itsellään. Jos hän sitten käyttää niitä uudemman kerran toisella kurssilla, niin siinä vaiheessa hänen on raportoitava uudelleen ne, että tämmöisiä aineistoja olen nyt aion nyt sitten käyttää tälläkin kurssilla. Eli sillä tavalla tämä on aika, tässä on tiettyjä rajoituksia tässä digiluvassa, jotka omaan mielenäni tuntuu aika hankalilta. Eli tässä on tämä raportointi ja sitten juurikin se, että kaikki aineisto pitää hyvin hyvin salassa, että opetuksen sisällä niitä voi vähän niin kuin vilautella, mutta ei sitten muuten, että tämähän nyt nopeasti ajatellen tulee meille myöskin se, että jos nyt joku tekee tämän luvan perusteella hienon vaikka julisteen, vaikka opiskelijat, niistä julisteita ei kyllä varmaan voi laittaa minnekään roikkumaan koulun käytäville ja ei välttämättä edes sinne niin kuin luokkahuoneeseen, jos sinne luokkahuoneeseen niin kuin seuraavalla tunnilla on tulossa jotkut muut oppilaat. Ja tietysti jos on kotiluokka ja sinne ei muita tule, niin sitten se varmaan saa siellä olla, mutta muuten ei. Eli tässä on tiettyjä hankaluuksia tässä näiden aineistojen käytössä. Mutta tietysti kun se lupa on hankittu, niin kannattaa miettiä, että mikä on mielekästä käyttöä tälle luvalle. Niin, todetaan nyt tietysti ne kaksi asiaa. Eli yksi on se, että avoimesti lisensoitu CC-materiaali antaa oleellisesti kaikki nämä samat kolme oikeutta ja aika paljon enemmänkin ilman mitään näitä ehtoja.
ainoa ehto siellä tyypillisesti on se, että tekijä, sen avoimen sisällön tekijän nimi tulee mainita. Se siis kuuluu tähänkin, mä en tuosta erikseen tänne kirjoittanut, mutta että Suomen lakikin edellyttää, että tekijöiden nimet tulee mainita. Eli se on ehkä hyvä tässä vielä tarkentaa, että jos ja kun tämän digiluvan perusteella kopioi aineistoa verkosta, niin kuvia tai tekstiä, niin ne tekijöiden nimet tulee olla siellä mukana kaikissa esityksissä ja mitä sitä nyt johdannaisteoksia sen tehdäänkään. Johdannaisteoksista, kun nyt tulin sen sanoneeksi, niin todetaan se, että siis näitä aineistoja ei saa muokata tietenkään mitenkään. Eli se, että kun sieltä kopioidaan tekstiä tai kuvia, niin ne kuvat ja tekstit pitää hyödyntää sellaisenaan, niitä ei saa lähteä muuntelemaan mitenkään. Niitä ei siis saa, tekstiä ei saa kääntää toiselle kielelle, ei saa lyhentää, kuvia ei saa rajata näin päin pois. Eli niitä käytetään vaan sellaisena kuin ne on. Mitäs muuta? Niin, kaikki musiikkiin ja videoon liittyvä aineisto on siis tämän luvan ulkopuolella, eli videota ei saa kopioida, musiikkia tai äänitallenteita yleensäkään ei saa kopioida, nuotteja ei, sanotuksia ei, lyriikkaa ei. Oleellisesti siis se, mikä jää jäljelle, on siis teksti ja piirrokset ja valokuvat. Tai miksen sitten taideteokset sinänsä, mutta siis niin kuin kuvat ja teksti on oleellisesti se, ne niin kuin mediamuodot, jotka niin kuin tämän luvan piirissä on. Eli video- ja ääniaineisto ja kaikki musiikki liittyvää ei kuulu tähän peliin. Ja CC-lisensoitu video ja musiikki tietenkin, niin se on CC-lisensoitu, eli siellä on samat vapaudet kuin muussakin aineistossa, että sillä mediamuodolla siinä merkitystä. Eli se on tämä paketti. Ja tietysti kopioista.fi, sieltä tietysti löytyy digiluvasta tietoa, sieltä löytyy ne tarkat sopimusehdot kaikille oppiasteille. Oletettavasti ensi keväänä voisi kuvitella, no en tiedä, ehkä voisi tulla yliopistoille digilupa. Ja varmaan nämä olemassa olevat digiluvat, niin niissä ehkä jonkin verran ehdot muuttuu. Että katsotaan nyt, mihin se homma menee. Ehkä nyt sitten vielä viimeisenä vaihtoehtona digiluvalla tietysti se kysymys siitä, että siis yksityiskäyttöoikeus, eli opiskelijat voi tietysti yksityishenkilöinä kopioida verkosta sisältöä niin paljon kuin huvittaa ja muunnella sitä, tehdä siitä mitä vaan. Mutta tällaisia tuotoksia ei tietenkään saa sitten koskaan tuoda julkiseen tilanteeseen. Mutta ihan perustellusti voidaan ajatella, että valtaosa peruskoulun ja lukion ja toisen asteen opetuksen opetustilanteesta itse asiassa on luonteeltaan yksityistilaisuuksia, jolloin niissä yksityiskäyttöoikeus itse asiassa antaa aika paljon vapauksia teosten käytön osalta. Oleellisesti siis merkittävästi samoja oikeuksia kuin digilupakin, joskaan niin yksityistilaisuuden perusteella en kauheasti pysty kyllä teoksia sitten verkkoon laittamaan. Edes minnekään suljetulla verkkoalustalla, puhumattakaan julkisesti verkkoon. Mut niin, tämä on nyt se tavallaan se ainoa uusi lupamekanismi, joka on niin meidän lainsäädännössä pullahtanut ulos nyt viimeiseen 10 vuoteen. Ja tällä pitää aika pitkälle pärjätä, eli toive tietysti on, että tämä tästä kehittyy eteenpäin, paranee, on tämä hyvä. Niin kuin ensiaskelin nyttenkin, mutta moniin opetuskäyttöihin vähän rajallinen edelleen. Ehkä lopetan tähän, että aika näyttää. Ensi keväänä sitten nähdään, että mitä on ensi vuodelle luvassa. Lisätietoja kaikista tässä ja aikaisemmissa webinaarijaksoissa käsitellystä aiheesta on opettajan tekijänoikeus.fi sivustolla ja tietysti itse tässä opettajan tekijänoikeusoppaassakin. Siellä tietysti ei hirveän tarkkoja tietoja tässä kirjassa ole esimerkiksi tästä digiluvasta, joka julkaistiin vasta kirjan jälkeen, mutta tuolta opettajan tekijänoikeus.fi osoitteesta löytyy ajantasaiset tiedot tästäkin, eli sieltä löytyy tavallaan päivityspalikat tähän kirjaan, joka tietysti
vanhenee sitä mukaan, kun lait muuttuu, hidasta kun ne lait muuttuu, mutta vähän muutoksia kuitenkin onneksi hiukan sinnekin edistystä täällä tapahtuu. Joo, tämä tässä. Jos joku on jaksanut tosiaan katsella koko sarjan alusta loppuun putkeen, niin tässä vaiheessa nostan hattua, hyvä suoritus.